Hei, mun nimi on Hyvärisen Eetu ja mä opiskelen 3 vuotta automaatiotekniikan insinööriksi. Tämä on mun asiantuntijaesitys aiheesta yhteistyörobotit tulevaisuudessa ja tässä esityksessä mä kerron teille, että mitä ne yhteistyörobotit on, mitä ne tekee, missä niitä käytetään ja millaisia hyötyjä ja haittoja niistä on. Aluksi, että mitä ne yhteistyörobotit on, niin ne on tommosia pienempiä automatisoituja robotteja ja niistä käytetään yleensä termiä kobotti. Nämä yhteistyörobotit, niin ne tekee työnteosta helpompaa, ne tekee siitä työnteosta tehokkaampaa, laadukkaampaa, tarkempaa ja turvallisempaa. Nämä yhteistyörobotit sitten on varusteltu työkaluilla ja niissä on yleensä 2D- tai 3D-kamera, turvasensoreita kuten laserskannereita, etäisyysantureita, vääntömomenttiantureita, mutta pelkästään nämä anturit ei riitä, eli näille tehdään suunnitellut liikeradat, joita ne käyttää, ja sitten ne pystyy näitä työkaluja käyttämällä niin tekemään kokoonpano, pakkaus, laadunvalvonta ja konepalvelutehtäviä. Missä kobotteja yleisemmin sit käytetään, niin yleensä tehdasympäristöissä tai muissa tämmöisissä kokoonpanotehtävissä. Teollisuudessa käytetään tosi paljon justiin tehdasympäristöissä kokoonpano, laadunvalvonta ja pakkaustehtävissä. Logistiikassa käytetään sitten kappaletavaroiden lajittelussa ja siirrossa, ja tässä voisi käyttää semmoista esimerkkiä, että joku tämmöinen postin paketti toimipiste ja siellä olisi tommoinen kobotti, mikä lajittelee paketit sitten koon perusteella ja laittaa sieltä sitten eteenpäin. Muita aloja, missä sitten käytetään näitä kobotteja, niin on elintarviketeollisuus ja terveydenhuolto. Elintarviketeollisuudesta esimerkkinä voisi käyttää joku tommonen meijerituottaja ja siellä se kobotti voisi olla pakkaamassa. Sitten hyödyistä ja haitoista, niin hyötyjä on, että ne parantaa tuottavuutta ja laatua ja tekee siitä työnteosta turvallisempaa. Nämä kobotit pystyy tekemään vaarallisempia työtehtäviä, ei tarvitse altistaa ihmistä näille vaarallisille työtehtäville ja ne pystyy tekemään näitä toistuvia ja raskaita työtehtäviä. Sitten haittoja on, että ne kobotit on perinteisiä robotteja hitaampia, niillä on pienemmät kantokyvyt, turvallisuus vaatii vielä kehitystä, niissä on korkeat investointikustannukset ja nämä voi aiheuttaa turhia pysähdyksiä tuotannolle, joka voi olla erittäin kallista tehtaille. Miltä tulevaisuus sitten näyttää näille koboteille, niin markkinat on isossa kasvussa ja käyttökohteet yleistyy ja laajenee. Yritykset ottaa enemmän käyttöön näitä, erityisesti pienemmät ja keskisuuret yritykset. Kobotit on osa teollisuus 4.0 ja 5.0 kehitystä ja tekoälyä käytetään näissä koboteissa, niin tekoäly on kovassa nousussa ollut muutaman vuoden, niin samalla kun tekoäly kehittyy, niin samoin sitten kobotit kehittyy. Tässä on vielä lähteet tuosta, mitä on käytetty tässä esityksen teossa, ja tässä
esityksessä on käytetty myös tekoälyä rakenteen tekemiseen.